olen metsäläinen. Katajaista kansaa ja mieltynyt korpivaellukseen. Silloin kun ystävällä on ketunhäntä kainalossa ja hän yrittää kaivaa suden kuoppaa, käärmettä ei kannata tunkea väkisin pyssyyn. Jotta kaikki ei menisi ihan metsään ja päin mäntyjä, menen rakkaaseen metsään ja kohti mäntyjä. Sitä kuusta kuuleminen, jonka juurella asunto. Niin metsä vastaa, kuin sinne huudetaan. Sus siunattuna. Ei siis mikään hukkareissu eikä hukkataivelu. Siinä on ruumiita siistissä pinossa, paljaan taivaan alla. Täällä kaiken kanssa siivien alla nämä kaadetut matkaavat kohti viimeistä koitosta, kohti sellukattilan syövereitä. Jänis talven valkoisessa karvassaan kyyhettää kuusen alla, tiedostaen olevansa kuin huutomerkki lumettomassa maastossa. Metsä maadoittaa ja rauhoittaa kulkijaa joka hengen vedolla. Talvi, lumi, tule takaisin. Kiitos teille kaikki puut. Te annatte minun tulla kopiinne niin kuin kofiini. Kiitos sinulle metsä. Kiitos elämästä.